Suojamme tietosi tullissa. Tullin tehtävänä on ylläpitää suomalaisten turvallisuutta, sujuvoittaa ulkomaankauppaa ja kerätä tullimaksuja. Rajat ylittävän tavaraliikenteen valvonta estää harmaata taloutta ja rikollisuutta, mutta samalla tullauksen pitää olla sujuvaa, ettei se olisi este ihmisten ja yritysten toiminnalle. Toteuttaakseen tehtäväänsä tulli kerää valvonnan, tullauksen ja muun asioinnin kannalta tarpeellisia tietoja henkilöistä sekä yrityksistä. Henkilöasiakkaiden ja yritysasiakkaiden yhteyshenkilöiden tietoja säilytetään vain tarpeellinen aika. Tulli voi siirtää tietoa toiselle viranomaiselle vain virkatehtävän hoitamiseen liittyvästä perustellusta syystä ja tätä tiedon siirtämistä säätelee laki. Henkilötietojen käsittely on pitkälti automatisoitua esimerkiksi tullauksen osalta. Tapauksen niin vaatiessa tullivirkailija kuitenkin perehtyy tilanteeseen ja tekee päätöksen. Koulutettu henkilökunta ja sisäinen valvonta varmistavat, että tietoa käytetään oikein. Henkilöllä on laissa määritellyin rajoituksin oikeus esimerkiksi saada itseään koskeva tieto tullilta ja vaatia siihen tarvittaessa oikaisua. Tarkemmat ohjeet tähän löytyvät tullin nettisivuilta. Myös tullin tietosuoja vastaavat auttavat ongelmatilanteissa. Turvallisuus on tullille tärkeä asia, myös tietojesi käsittelyn osalta.